Terve, terve kuvatuskenon maassa Rumilus. Pelataan seuraavaksi jälleen kerran Bowser's Furya. Mulla oli ihan randomisti hirveä hinku pelata tätä 1000 peliä. Tää on siis 3D Worldin sisällä oleva tällainen Mario minipeliseikkailu. Ja Bowser's Furyssä Bowser Junior auttaa meitä seikkailussa sen takia, että sen isällä on vähän ongelmia tässä pelissä. Ja nyt meillä on kiire kiivetä tänne, koska täältä me ehkä saadaan jotain. Pitäisikö täällä niinku olla jotain? Mä en ainakaan hoksannut, että tässä olisi avautunut varsinaisesti mitään. Mysteeristä. Avataanpas vielä kerran. Joo, en näe kyllä mitään, joten me jatketaan eteenpäin. Tuolla on vesipuhveli. Pitäisikö meidän käydä vesipuhvelilla vähän ajelemassa? Eli vesipuhvelilla me voidaan lähteä vetämään näitä rinkuloita täältä. Oi että, tässä on oikein kunnon esterata. Mä en muistanut yhtään, että tääkin oli niinku osa tätä peliä. Ah, hei, täältä me mennään tonne kakkosmaahan. Mä en vielä halua sinne, koska täällä on vielä muutama majakka, mitkä mä haluaisin kesyttää. Esimerkiksi täällähän näyttää olevan paljon näitä kissamerkkejä. Mä voitaisiin niitä vaikka täältä kerätä. Täällä on niin paljon kivoja kissamerkkejä kerättäväksi. Käytännössä tässäkin pelissä se, mikä niinku motivoi pelaajaa, on se, että täällä on paljon näitä kerättäviä juttuja. Mutta mä oon myös kuullut paljon, että jotkut tyypit ei yksinkertaisesti, muun muassa Juuso, ei ihan hirveästi fiilaa sitä, että pelissä ainoa se motivaatiolähde on se, että pitäisi keräillä asioita. Ja mä kyllä ymmärrän senkin hyvin, että kaikki ei välttämättä siitä aina ihan dikka. Mä arvasin, että täällä täytyy olla. Tää oli just sen näköinen. Me voidaan tehdä kuberkeikkaa. Joo, mä en muistanut todellakaan tuotakaan liikettä. Okei, sitten me voitais ottaa takaisin kissapuku. Noin. Hei, kattokas tuota. Hei, tässä on näitä tällaisia laattoja. Noin. Ja oliks täällä vielä jossain? Jaha. Pitääks meidän kenties tappaa noin, niin me saadaan siitä cat sign. Melkein. Tipaha. Noni. Sitten, kun me hypätään noin. Tähän on kiva. Me halutaan työntää sutkin sinne. Koskiko se Bowser Juniorkin sitä? Nähtävästi. Noni. Ja sinne laavoihin vaan. Ja vielä tää viimeinen kaveri. Tuppas tänne. Ja jälleen kerran tönästäs tuonne, hypätään ja se on vainaa. Noin. Ja sieltä saadaan cat sign. Meidän pitäisi vielä se yksi kerättävä kissannaama löytää. Tää oli nyt tällainen varsinainen cat sign. Mutta haluaisi vielä yhden sellaisen minimaalisen signin löytää. Nämä on kyllä hauskaa tällaiset niin kuin minisaaret. Mutta tosissaan vaikea sanoa, että tuleeko se uusi Mario-peli sit olemaan niin kuin tämän kaltainen. Hei, tuolla on se vika. Et mä näkisin, että tästä pystyisi jalostaa omallaan Mario-peliin, mutta just tällaisenään, jos se olisi ihan täysin sama idea kuin Bowser's Fury, se ei tietenkään tule olemaan, jos niin tyhmiä, niin silloin se olisi kyllä pienoinen pettymys. Mä oon jopa yllättynyt siitä, että Mario Odysseyhin ei ikinä tullut mitään DLC:tä. Musta se oli just sen tyyppinen Mario-seikkailu, että siihen oli sopinut hyvin DLC:t. Mutta eipä tullut. Ai niin, oliko se ihan niin kuin toi selitti, että silloin kun Bowser tulee messiin, niin jos menee tonne torniin, niin sieltä sen pystyy häätää pois. Tuolla taustalla näkyy tällä hetkellä, että Bowser on kehittymässä. Se tulee kohta sieltä maan alta ja sit se on taas riehumassa täällä. Mut joo, minnekäs me sitten mentäs? Olisiko seuraava kohde? Tuollakin on näköjään joku uusi täski tehtävänä. Mut ehkä me voitais nyt edetä sinne toiselle saarelle. Kyllä me halutaan kuitenkin edetäkin tässä 1000 pelissä. Vaikka joka saarella on paljon juttuja, mitä voitais vielä tehdä. Esimerkiksi siellä oli niitä laatikoita, mihin me halutaan Bowserin ampuvan. Ne on kanssa aika tärkeä juttu, mutta ehkä me ei kuitenkaan nyt pyritä varsinaisesti 100-prosenttisesti vetämään tätä läpi. Joten lähdetään vaan etenemään seuraaviin juttuja. Kattokaa! Täällä ihanat koompat on rentoutumassa. Ja sitten me tullaan pilaamaan. Mikä takia me aina tehdään näin? Ja siellä näkyy olevan taas vesipuhveli.
Ammutaan heidät hengiltä. Niin toi vesipuhveli aina spavnaa mahdollisimman lähelle, että me voidaan sen avulla lähteä raidaamaan seuraaville mestoille. Se oli tässä ihan mukavaa. Oi, kattokaas tätä. Me päästään korkeuksiin. Oi, slipskate slope. Täällä me päästään luistelemaan. Ja näin. Ei vitsit, mä rakastin sitä kenttää 3D Worldissä, missä näillä tossuilla pääs luistelemaan. Enkä tekää tossut on aina niin hauskaa Mariossa. Mario kolmosessakin alun perin tossu oli ihan sairaan kiva. Ja iso pettymys oli se, että Mario kolmosessa ainoastaan yksi kenttä, missä tossun saa. Muistaakseni ainoastaan yksi kenttä. 5-3. Se on sääli, koska tossu on niin hauska. Okei, ja meidän... Oho! Herran tähden, tähti! No nyt! Nyt meillä on kissan vehkeet, mutta ei oo kissaa. Me vedettiin huti tosta saman tien. Mennään ylöspäin. Tossa ei oo kyllä mitään järkeä, että me päästään ylämäkeen. Mentyä noin kätsysti. Siitä. Sitten täällä on kissamerkki. Ja hyppy! Sitten vaan tarkasti siihen kissamerkkiin! Ja vielä viimeinen kissamerkki on tuolla suoraan edessä. Syksytään sinne. Ja hoplaa! Ja sieltä me saatiin se cat sign. Ja ihan kohta saadaan toinen, koska tuolla alhaalla horisontissa näkyy myös olevan cat sign. Näköjään ainoastaan tämäkin on riittää tämän majakan kesyttämiseen. Ja sitten vielä varsinainen siitä. Mä oon kyllä selvästi sellainen keräilijä. Mä tykkään tosi paljon. Silloin kun mä pelasin sitä Banjo-Kazooita hetken aikaa, niin mä ihastelin nimenomaan sitä, kun siinä oli niin paljon kerättäviä juttuja. Ja mä tiedän, että monet kaipailee, että Joona, voisitko sä pelata vielä lisää Banjo-Kazooita? Mutta kun on niin paljon pelejä, mitä haluaisi pelata. Ihan älyttömästi pelejä. Mutta samalla mä oon kyllä todennut, että osa peleistä soveltuu paljon paremmin tänne YouTubeen kuin osa. Esimerkiksi Pikmin on sellainen, että mä en ole varma, haluanko mä enää pelata Pikminiä välttämättä YouTubessa. Ihan vaan sen takia, että se on just sellainen peli, mihin mielellään keskittyy omassa rauhassa tuolla sohvan puolella. Mutta. Hei, kattokas tuota. Vesipuhveli, onks sä täällä? Oot. Me voitais lähteä sulla ratsastaan tuohon. Koska mä oletan, että jos täällä on tällainen merkki, niin tään pitäis avata uusi belli. Noo, esterata. Joo. Todellakin tää motivoi meitä. Let's go! Eli jälleen kerran, tällä kertaa vesipuhveli, speedrun. Me voidaan myös sukeltaa ja hyppiä tällä vesipuhvelilla. Mutta nyt ei tehdä sitä. Näin ikään. Ja hölökyn kölökyn ja hyppy! Ja siellä se on. Ja nyt olisi nolo vetää huti. Ei onneksi vedetty. Nice. Sitten me voidaan jättää sut siihen. Mutta mua kiinnosti, että mikä tuolla on. Tuolla on nishäkki. Mutta mitä sille täytyy tehdä? Meidän pitäisi avain löytää tuohon. Täällä on ainakin meininki mennyt paljon vaarallisemmaksi. Täällä ei ekalla kerralla ollut todellakaan mitään piranha-plänttejä. Musta tuntuu, että me halutaan ottaa tää kissapuku tänne, koska se tekee meistä huomattavasti atleettisemmin. No niin, terve, kotias siitä. Sinä myös. Me ei tykätä teistä, ootte rumia. Se on hauska, että... Että täällä on näitä! Tää on todellakin hauskaa, hei! Olin näkevinäni oikein. Voi ei, Bowser tulee näköjään taas heräämään. Niinpä tulee, siellähän se jo riehuu ja pyörii. Tällä kertaa me ei voida tappaa sitä. Joten ei välitetä siitä. Ignorataan sitä vaan. Se haluaa kuitenkin meidän huomiota. Ja onnistuu just menettämään toin 1000 propellin. Saataisko me vielä toinen täältä jostain? Saatais. Noin. Noniin. Noista kissostakin tulee tollasia demonisia. Mä en haluais menettää tätä. Hops! Kiivetään seinää pitkin laatikossa. Ei onnistu. Lähdetään vetämään tänne. Hyvä.
Minnekäs meidän pitäisi mennä? Tuolla on ainakin avain. Ja nyt meidän pitäisi löytää, että missä oli se 1000 mesta, mihin tää pitää viiä. Eikö se ole suurin piirtein tästä, jos hypätään alaspäin? Siinähän se on. Joo. Noin. Ja napataan se. Cat sign. Uh-huh. Uutta juonta aina saa. Ja nyt kun sinne tulee valoa, niin katoaako Bowseri vai pitäisikö meidän mennä sinne? Ah, näköjään se riitti. Noni. Se oli liian häikäisevää hänelle, joten menoksi. Me päästään kohta uudestaan mättäämään turpaa sitä. Mutta tässä on vielä paljon juttuja, mitä me ennen sitä voitaisiin tehdä. Oi ihanaa, että täällä on näitä. Tää on ihan niinku parhaimpia asioita tässä pelissä. Tuolla näyttää kanssa olevan meininkiä. Onks vesipuhveli täällä? Onhan se. Aa, me joudutaan luopumaan tosta. Nälsää. Mut täällä on selvästi tullut myös jotain uutta. Aa. Nähtävästi tännekin täytyy löytää niin avain. Elikkä tässä on nyt selvästi tätä, että jos tullaan uudelleen samoille paikoille, niin täällä on vähän erilaisia juttuja, joka tuo sitä uudelleen pelattavuusarvoa tai lisäsisältöä ylipäätään tähän peliin. Ja täällä on mennyt aavistuksen vaikeammaksi, viimeksi ei ollut noita tykkejä. Se on oikein kivaa designia. Ja nimenomaan tällaiseen mini Mario-seikkailuun, niin toi ihan tosi jees. Ja täällä on avain. Sitä ei kovin kauan tarvinnut ehtiä. Sitten vaan etitään, että missä se oli se mesta. Mitä? Ai se avain lähtee pois, jos se osuu vettä. No se on aika heikosti valmistettu avain. Elikkä meidän pitää aavistuksen varovaisemmin toimittaa tämä. Eli älä koske vettä. Se on vaarallista. Ja siihen. Noin. Ja sieltä saadaan cat sign. Nice! Katka tätä Bowser Juniorin ilmettä. Meistähän voi tulla jossain kohtaa parhaat ystävykset. Mitenköhän tää peli loppukaan? Mä en muista yhtään sitä niinku totaalilopetusta. Täälläkin toki olisi vielä... Ei, tuolla näkyy tollanen kissamerkki. No... Nottahan meidän pitää käydä hakemassa se. Me satuttiin näkemään se. Melkein voisi yrittää myös niitä... muita löytää täältä. Tai nimenomaan sitä viimeistä. Satutteko te näkemään, että oisko jossain sitä? Ei tuolla, ei tuolla. Ei ainakaan nopeaa osu silmään. Pitäisikö meidän lähteä vielä tutkimaan täältä tarkemmin? Oisko täällä joku salainen onkalo esimerkiksi tai jotain? Nää on niin isoja torneja, että näissä voisi helposti olla joku reikä jossain seinässä, mistä se sitten löytyisi. Reikä seinästä! Muistatteko sen 1000 ohjelma? Minä muistan. Se oli ihan hyvä. Sekin on hauska, miten noi ohjelmat tuotiin aina Suomeen. Vaikka joku hullut japanilaiset, vaikka sit se oli oikeesti joku... Oliko se joku Takeshi tai Castle tai joku vastaava? En mä enää oikein muista. Täällähän me ollaan jo oltu. Mutta tota... Voisiko täällä alhaalla olla jossain sit se viimeinen kissa saini juttu? Ei näytä olevan nyt onnea. Mutta ehkä mä otetaan vesipuhvelia. Lähdetään jatkamaan tonne jäämestaan. Jutskia. Ja näenkö mä oikein, että onks tuolla jälleen kerran vesipuhvelille esterata? Koska jos on, me voitais se saman tien tästä vetästä. Ehkä meidän pitää lähestyä sitä täältä toiselta puolelta, koska siinä ei näkynyt kuvaa. Jep. No. Eiku hetkinen, tää taitaa olla se täysin sama. Koska se oli tollanen haaleempi. Tuosta me mentiin jo jossain kohtaa. Mennään vaikka tänne. Kiitoksia. Ja mitäs täältä löytyy? Voi ei. Täällä on jälleen kerran surullinen emokissa, jonka kissanpentu on hukassa. Mistäs me löydettäis sun pentus? Oh, pilvi. Kiehtovaa. Hei! Siinähän sinä oot. Ei tarvis kovin kauas katella. Löytäisit varmasti itekin, jos vaan yrittäisit.
Ei, minä en hievahdakaan tästä, kun... Aa, niin sulla on enemmän niitä pentuja. No, sit siinä voi olla järkeä. Koska jos on enemmän pentuja, niin sit varmaan kannattaa pysyä aikalla paikalla. Että jos joku pentu tulee takaisin, niin sit se ei hätäänny, että hei, minne emo on lähtenyt. Jep, näin tarkkaahan tätä kannattaa jo miettiä. Mikäs tää on antenni? Oh! Herran tähän. Terve vesipuhveli, sinua ei nyt tarvita. Eikä teitä. Ihan muuten vaan ollaan aggressiivisia niitä kohtaan. Ja täällä ylhäällä oli pilvi. Ei mitään hajua, mitä se tekee. Se ampuu meidät taivaaseen. Oi vitsi. Tällainen taivas minitaso homma. Näitähän on ollut ihan jo tosta Mario 1:stä asti. Pitääks mä tuota nää kaikki vaitaviin? En oo ihan varma, mutta vasta nyt tuli mieleen, että vois olla hyvä tappaa ne kaikki. Selvästi ne kannatti tappaa, koska sieltä saatiin cat sign. Woohoo. Hyvä. You have collected... Joo, meillä on nyt tarpeeksi cat signa, eli ensi kerran kun tulee Bowseri riehumaan, niin voidaan vetää sitä lättyyn. Mutta meillä on varmasti tässä vielä aikaa hoidella vähän asioita. Tosin näyttää siltä, että toi Bowser hiljalleen on taas innostumassa tuolla taustalla. Mutta ei vielä välitetä siitä. Jos me ignorataan se, niin kyllä se siitä. Hei, kattokaa! Siellä näkyy olevan yksi kissa. Meidän täytyy parkourata sen luokse. Siellä. Nyt muuten Bowser innostuu ihan just. Pitääks mä hypellä näitä kaloja pitkin tämän kissan kanssa? Nähtävästi pitää. Onks toi aika vaikee? No se voi olla kyllä aika vaikea, mutta... Meidän pitää nyt seuraavaksi taas Bowseria nykiä turpaa, joten lähdetään ottamaan toi Gigabelli. Oi kattokaa, toi emokissakin on raivona tuossa. Noniin. Klong klong. Täältä tullaan. Vitsi, tää musiikki on kyllä hyvä. Tää menisi ihan täydellisesti meikäläisessä tohon sali-soundtrackiin. Siis mä oon just se tyyppi salilla, että mä kuuntelen aina menevää pelimusiikkia ja jotain anime-tunnareita ja kaikkea tollasta. No, mulla on vähän Linkin Parkia ja jotain metallia ja sen sellaista kanssa, mutta erityisesti videopelimusiikkia tulee kyllä paljon salilla kuunneltua. Noniin. Sitten jälleen kerran tapellaan Bowserin kanssa. Tällä kertaa se on oppinut vähän uusia liikkeitä, joka tekee tästä taistelusta hivenen vaikeampaa. Ops. Mä en tiedä, että pitääkö mä niinku raapasta sitä tonne mahaan vai... Rauhoittuuko se jossain kohtaa? Nyt se taitaa vähän rauhoittua. Noni. Ja sit seuraavaksi saa ammut jälleen kerran tullota odotettavasti. Herran tähän suoraan meihin. Onks sitä tuolaisbelliä? Joo. No mennään sinne päin jo valmiiksi. Ja siitä pyllyplätsi. Sit käydään hakemassa toi belli. Siitä. Hyvä. Ja me voidaan varmaan tohon sen mahaan jo raapia, jos me satuttais saamaan iskuja, mutta tuohon kyllä todella vaikea osua. Etenkin kun se pyörii niin nopeasti, mä edes kerkään nähdä sitä. Oh, herran tähän. Noniin, nyt sä oot sit siellä. Me ollaan varmaan aika monta kissaa, pentua ja muuta tallottu täällä samalla kun me riehutaan ja taistellaan. Ja nyt tulee taas jälleen kerran lieskat. Olisi hauskaa, jos sitä pystyisi vetää tuosta hännästä. Ihan niinku tuossa Mario 64, mutta veikkaanpa, että ei voi. En ole toisaalta yrittänyt. Siihen. Ai niin, me varmaan voitais raapia sitä. No oltais ehkä voitu raapia. Mä en kestä, miten vakavan näköinen tää Mario oli. Tää on tosi vaikea kyllä välillä väistellä tuota, kun mä menetän sen katseestani. Oh! Oh!
siitä. No niin. Ei toi kovin efektiiviseltä vaikuta, jos me käydään lyömässä sitä mahaan. Ehkä me vaan venataan, että se tekee ton juttunsa. Ja lötsis. Nähtävästi se riitti siihen. Ouch. Mutta tällä kertaa Bowser ei ole täysin nurin. Aha, sit se lähtee vaan menee. Niin, ja ensi kerralla sillä varmaan on sit noi puolet elämistä enää jäljellä. Niin se taisikin olla, joo. Interesting. Looks like Bowser Jr. jälleen kerran. I can't believe he ran away again. I mean, I'm dad. He's the best at everything. Of course he knows when it's time to retreat. This gigabell is all splotchy again. We need more cat signs. Maybe we will find some hiding on the islands we have already visited. Let's go find out. Jaa jaa. No, nythän täällä on sit juttuja, mitä voitais yrittää tehdä. Tuolla on ainakin toi yksi majakka. Jos me ensin sieltä hoidetaan asiat, niin ehkä me jotenkin saadaan helpotettua ton kissan palauttamista. Koska tuo näytti niinku siellä pitäisi olla joku tuollaiset pylväät, jotka saattaa nousta. Joten katsotaas. Tässä on nyt joku tällainen kolosseumi. Joku tällainen areena. Lähdetään kiertämään, löytyisikö täältä jotain. Aa. Niin, ja näitä silmällä pitäen tietysti myös. Olisiko täällä sisäänkäynti? Täällä ainakin vesipuhveli vihjaa siihen suuntaan. Sisäänkäyntiä, kiitos. Täällä on vielä häkit kiinni. Come on, onko tosissaan, että sinne ei pääse? Siellä ainakin näkyy saine ja... Ei, mä usko, että sinne ehkä... Ai kun siinä! Täällä oli salainen reitti. No niin. Ja täältä me... Ah, me taistellaan. Boom boomi. Vanha kunno. No tulepa tänne sitten. Jos kerta niin kovasti halajat turpiin, niin kyllähän me suodaan se. Nää kaverit ei oo ikinä kyllä olleet kovin älykkäitä. Mario 3 lähtien tyypit ottaneet vaan turpaan toistamiseen ja toistamiseen. Se on kans hauska, miten nämä boom boomit on säilyneet Mario-peleissä. Milloinkohan tuli boom boomit niinku... Niin no olihan Mario Worldissäkin muistaakseni boom boomit. Vai oliko? Ei ehkä ollutkaan. Mä saatan nyt sekoittaa Mario Makeri. Mario Makerissa on niin paljon ukkeleita erilaisissa skineissä. On Mario 3 teemassa, Worldissä ja niin edelleen. Se peli on aavistukseen sekoittanut mun päässä nyt tätä. Mutta mä muistelisin, että Boom Boomit teki comebackin jossain spesifissä Mario-pelissä. Mutta en osaa kyllä sanoa mikä. Ehkä joku New Super Mario Bros. Tai jopa joku DSM Mario. Pitäis tutustua vähän Boom Boomeihin. Ehkä niilläkin on jotain syvyyttä, mikä muuta on jäänyt joskus väliin. Ja täältä saatiin jälleen kerran yksi cat sign. Ai tuossa ylhäällä keskellä on kanssa tollanen kissamerkki. Pupu. Kimmeltävä puu. Jos me vähän ravistellaan sitä, niin saattaisi antaa meille jotain mielenkiintoista. Otetaan täältä tää kissamerkki seuraavaksi. Siellä se vesipuhvelikin hengas. Ja nyt me ollaan täällä ylhäällä. Ja täällä on ainakin tämä Bojoing-homma. Hei, ehkä tällä Bojoing-hommalla me saadaan toi tarkka sihti ja... Miten mä tein noin väärin äsken toi hyppy? No, me pitää joka tapauksessa hakea ensin tämä tästä. Ja yritetään vielä uudemman kerran. Eli Hoblan saa. No niin, parempi. Ja nyt me tarvittais vielä yksi kissamerkki. Olisiko se nyt tällä kertaa sitten täällä majakassa jossain piilossa takana esimerkiksi? Joo, ei tarvi majakka neuvoa.
Ei hajuakaan, missä se viimeinen kissamerkki olisi. Pitäisikö meidän lähteä tutkimaan tuolta, vai pitäisikö meidän mennä sinne välkkyvälle jänikselle? Ehkä otetaan se jänis nyt siitä. Joo, mua kiinnostaa toi. Siinä on jotain epäilyttävää. Aa! Meidän pitää näköjään vesipuhvelilla jahdata sitä. Mikäs jänis se tuomon on, joka menee veden päällä? On todennäköisesti aika sukkela jänis. Mitäs nyt tapahtuu? Toi Colosseum kasvo. Jos me mennään sinne uudestaan, niin ehkä sieltä löytyy jotain kiinnostavaa. Ja hopsan saa. Noniin, siitä saatiin catsign. Jälleen kerran. Joo, niin kuin tässä aiemmin puhuttiin, niin mä hyvin ymmärrän, että kaikki ei välttämättä syty ainoastaan noitten sainien keräilystä. Mutta mä kyllä tykkään. Tykkään kovasti, mutta toivon myös, että seuraavassa Mario-pelissä on vähän jotain muuta. Nopsan saa. Ja mitäs täällä on? Täällä on jotenkin epäilyttävän näköinen meininki. Pitäisikö mä heittää sun kuores vaikka tuon? Otetaan lisää kuoria sinne. Eipä näköjään laitetakaan. Tähti! Mä oon tähtimies. Otetaan täältä tämä. Eipä näköjään otetakaan. Tuhotti se täydellisesti. Se olisi ollut sellainen, joka kimpoilee täällä ja tappaa kaiken. Tappaa kaiken? Onko se se, mitä meidän pitää tehdä? No jos on, niin... Hetkinen, nyt mä haluan kokeilla tuota Enter-selliä. Joo, elikkä nyt me voidaan tällä kilvellä täällä mennä ja ottaa kolikoita. Onko tää nyt se, mitä meidän pitää tehdä? Klipperoida täällä niin paljon kuin mieli tekee. Onhan täällä pakko olla jossain jotain catsignia. Ei täällä olisi turhan panttina tällaista paikkaa. Mitä se antoi meille? Tuli kukaan? Kiitoksia. Perinkohteliasta. No jos me kaikki nämä kysymysmerkit tästä painetaan, niin ehkä se tekee jotain. Tuosta vielä kaksi ja sit viimeinen. Ja nyt ollaan kaikki painettu ja kaikkien pettymykseksi yhtään mitään ei tapahdu. Onpa epäilyttävä, että täällä ei nyt ollut mitään. Ainoa mitä täällä oli on kaunis maisema. Ja sen kauniin maiseman siivittämänä musta tuntuu, että tämä video voisi olla tässä. Kiitoksia jälleen kerran, että seurasitte Bowser's Furya. Kertokaa ihmeessä, haluatteko lisää tätä, onko jotain muita pelitoiveita, mitä haluatte kenties nähdä. Ja niin, eipä mulla varmaan mitään muuta. Voisin kävästä tässä välissä syömässä, mulla on vähän nälkä. Ja kuten aina, me nähdään ensi videossa. Morjes!